Aika siinä. Hieno mahalas. Mikä epilä on? Lokia se on. Häh? 500. Se oli 500. Sero on liian nopea. Sero on niin kevyt. Se on kyllä hyvän näköinen tuo Serokin tuolla ilmassa. Paitsi vähän hukkuu tuo pohoja. No vähänkö? No tähän olisi justiin talvitaistelu ihan hyvä, kun ei näkisi ilmatorjuntaista. Kyllä. Mutta itselle vähän epäkiitollinen. Kyllä. No vaihdetaanko me akut? Vaihdetaan. Mä lähdin sitten viimeisenä tulla Moskitolle. Muistakaa, että tuu. Ei itellekään nää resonois kauhean pahaa. Hän vaikuttaa jo sodalta. Kyllä on ketteriä kun haluaa. Siis kyllä ne kääntyy ja kyllä semmoista vauhtia, että... Kyllä tähän aika hyvin kyllä tämä värit on vaan nyt vähän taistelemaan vastaan, mutta pikkasen kun täällä pystyy oikeasti tätä hakemaan toisen nauhaa kyllä. Kyllä. Tietenkin se toinen koittaa epätoivoisesti päästä karkuun tai perään, mutta... Ihmekö ei ole vielä kertaakaan törmätty tuolla. Loppuveto, loppuveto! Epi hävisi. Hävisi. Epi hävisi. Tuliko ongelmia? Tuli. Ei moottori toiminut ennen. Leikkasko se kiinni? Naurattaa, tää oli aika jännä. Jani voitti. Ootas, tälle tuli joku häkki. Pitääkö sun irrottaa johto ensin? Siellä meni toi... Johto lähti irti. Kumman nauha tää on? Epi. No se on mun moottori ympärillä. Jes! Ensimmäinen päänahka. Mä ihmettelin, kun ei tuu kaasua ollenkaan, niin se on kiinni tuolle mun moottorin ympärillä. Mä lähden seuraamaan tuolla. Miten, pitääkö tää irrottaa Ootako se? Kyllä tuo muuten haisee tuo villa, mä takavarikoin sen sulta. Kyllä se haisee se lätkäkin. Ne molemmat haisee. No sen saa takaisin. Miten se sattui just kun mä sanoin? En tiedä. Lämpöä vähän lisää. On ne ketteriä. Epillä on vielä yksi akku. Pitääkö sä mennä selkälennolla, niin näkee paremmin tuon pohja, eikö? Kyllä. Menneen muuten tuolla. Mä menin nyt hukkaan. Häh? Et nähnyt yhtään. En nähnyt yhtään. No mut pikkasen kun munkilla tuli sitten. Ois joutunut kävelemään jonkun aikaa jo tuonne. Siinä oli taas hyvä pelaa. Tämähän ei oo nyt tahansa. No ei ollut lähelläkään. No ei. Ainakin puoli metriä väliä. Yritätkö nää hakea mun nauhaa? No saa sitä vähän hakiakin. Ei osuuko? En mä tiedä. Vai oliko se vaan kun nää teki niin loopin siellä, niin se löystyi se nauha? Joo. Nimenomaan mä Osuuko nytten? Kuulu semmonen tups. Ihan siihen häntään osuin. En saanut poikki toki, mutta kyllä mä mielestäni osuin.
On se hankala, kun ei hahmota yhtään etäisyyttä, että kuinka kaukana me ollaan edes toisistamme. Se pitäisi tonne koneeseen panna se Mobius. Näkis, että tuliko niitä kuinka lähellä nauhaa sitä käyvää. Nyt osuu johon. Mä osun sun nauhaan. Minun autotaan menee kuumaksi oikeesti tää lätkä. Mulla on niin haisee jo. Mulla on rupes ottaa henkeä, kun oli niin paha jo hajaa. Osuuko taas? Mä tarkoituksena laskin maahan. 2 minutes. Kyllähän täällä vähän jo haetaan. Niin mikä se turvaväli on? En mä tiedä. Katsokko, mä tarjoan sulle häntää. Mä rupesin kattoo sua. On se kyllä nätisti tuossa hangessa. Ei varmaan tullutkaan, pitää ottaa kuvaa vaan tosta.